Mulla oli viime vuoden tosiaan kesälomalla. Mä sain vaan jostain idean, että mä lain kirjoittaa. Mä en vaan kirjoittaa, niin mä olin vaan piirtelen. Sitten mä kirjoitin sen kanssa. Niin mä päätin tehdä niinku Ronnie Bagginsa läpäällä distrackin. Toivon, että se reagoi. Ja sit se reagoi, mä niinku räjähdin YouTubessa. Mä laitan mun tunteet musiikkisaan niinku, jos mä ärsyttää joku. Niin. Mä sit kirjoitan siitä. Ja sit kaikki nää aiheet, jotka masentaa, niin laita sen musiikkia sen avulla purkaan, että sä mä haluat auttaa. Mä saan inspiraatio aika paljon muista niinku artisteista ja mä aloitin varmaan räppääkin sen takia, koska muut teki sitä ja halusin itse testata. Ja mä itse aloisin 6-vuotiaan niinku räppää, kun mä kuuntelin tosi paljon niinku suomalaista räppiä, esimerkiksi Puhuva Kone. Sitten mä sitä räppäilin ihan sairaasti joskus Eskarikäsen. Sitten mä vedin Eskaris joku yhden Puhuvan Koneen biisi niinku periaatteessa keikan. Moi, mun nimi on Pirmi, mä oon Kauniaisten vastaan nuorisoon ja vastaan myöskin Kauniaisten bändin toiminnasta. Petri Huumonen ja Vantaa elävän musiikkiyhdistyksen edustajan. Olen Tom Seikkinen, vesvoolaisen rytmusiikkimisen rehtori ja myöskin niin ammattilainen.